kerro ihan itsestäsi ja yrityksestäsi. Joo. Minä olen Anita Järvelin ja tämä yritys on Kielajohka Oy. Ja me ollaan aloitettu semmoinen, nyt lähtee 9. vuosi menemään, niin tässä yrityksessä. Me ollaan perustettu tämä minun pojan ja tytön kanssa. Tai ostettu silloin aikoinaan 8 vuotta sitten. Kertoisitko aluksi, että mitä paikallinen kulttuuri sun mielestä tarkoittaa? No paikallinen kulttuuri, silloin kun muutti tänne, niin hyvin voimakkaastihan se, niin täällä on se saamelaiskulttuuri, jota sä et koe tuolla etelämpänä. Niin kun mä oon Rovaniemeltä kotoisin, niin ei siellä näy saamelaiskulttuuri oikein mitenkään. Täällähän se näkyy, että ihmiset enemmän pukeutunut välillä saamelaisasusteisiin, varsinkin jos on juhlapäiviä. Kieltä kuulet joka päivä, saamen kieltä. Poronhoito on erilaista täällä kuin etelämpänä. Se on vielä sitä alkuperäistä poronhoitoa. Ja eli ne on oikeastaan ne suurimmat. Ja sitten tietenkin käsityöperinne ja muut, niin ne on täällä sitten voimakkaasti läsnä. Mutta sitten toisaalta väestöstä Inarin puolella, niin että saamelaisia on alle 50%, väestöstä yli 50% on kuitenkin sitten muualta tulleita tai olleet täällä jo, mutta he eivät ole saamelaisia. Niin minä näen, että täällä on myös niin kuin, tavallaan se kulttuuri, mitä niin kuin, muutkin ovat tuoneet tullessaan tai on ehkä niin kuin, ollutkin täällä jo. Eli puhutaan niin sanotusta suomalaisesta kulttuurista, vaikka on saamelaisetkin suomalaisia, mutta se, että sitten tasavertaisesti samalla lailla minä näen, että me myös tuotetaan omaa kulttuuria tänne. Ja minä näen itse sen, että minä olen Rovaniemeltä, niin tavallaan minulle se peräpohjalainen kulttuuri on se tärkeä kulttuuri. Mikä tavallaan, että sehän ei poissulje mitään muuta, mutta tavallaan pidetään niitä omia tapoja, omia arvoja yllä. Teen välillä ruokaa, joka on hyvin perinteistä siellä meillä päin. Ja arvostetaan ja tuo sitten tätäkin ruokakulttuuria, varsinkin ravintolassa, hyvin voimakkaasti esille. Niin tavallaan, että on se paikallinen kulttuuri, mutta se ei ole pelkästään saamelaiskulttuuria mun mielestä, vaan siinä on muutakin kulttuuria, tavallaan sitä, joka ei ole saamelaisuutta. Niin se on, eikä ne minusta ole ristiriidassa täällä millään tavalla. Millä tavoilla paikalliskulttuurin kunnioittaminen näkyy teidän yrityksen toiminnassa? Silloin kun muutettiin tänne, niin tultiin tälle näin vähän, että me tultiin nyt teidän alueelle ja teidän maille. Ja oltiin silleen vähän nöyränä, sun pitää olla ja tunnustella, miten tässä edetään. Kysyä asioista, voiko tehdä näin, onko tämä ok. Ja sitten se on ok. Tai sitten, että hei ois, mutta tehkää mieluummin näin ja näin. Niin silloin sinne ei tule ongelmia. Eli aika nöyränä sun pitää mennä, kun sä meet tavallaan, missä on ihan oma kulttuurinsa, että se sun täytyy kuulostella ja haistella, miten täällä toimitaan, ettei tule vastoinkäymisiä ja yhteentörmäyksiä. Jos meillä on joku projekti tai suunnitelma, niin kysellään vähän, että miltä semmoinen täällä toimisi, olisiko ok tai jotakin ideoita, niin sitten ne kyllä sanoo. Ja sitten kun on tehty ruokiakin, niin on sitten maisteltu porukoilla, että onko tämä hyvä, onko tämä semmoinen, mikä on ok. Ja sitten se näkyy sille, että kaikki saamelaisuuteen liittyvät toiminnat, meillähän on poroja tässä sitten talvella, ja sitten saamelaisuudesta kertoo, niin meillä on Emma, mun pojan avovaimo, niin hän on se, ja hän on kolttasaamelainen, niin hän hoitaa nämä porosafarit, kaikki poroihin liittyvät, kaikki saamelaisiin liittyvät, ja sitten jos tulee saamelaisuuteen tämmöisiä kysymyksiä, niin jos vaan Emma on lähistöllä, niin me ohjataan, että nyt teillä on asiantuntija ihan oikeasti. Ja joskus ravintolassakin on, että kun paikalliset on syömässä ja ovat saamelaisia, niin sitten joku alkaa kyselee, niin me kysyn niitä saamelaista, että onko ok, jos hän kysyy teiltä, että mun ei tarvitse olla välikätenä, kun hän on kiinnostunut saamelaisuudesta ja saamelaisista. Niin joo, on tietenkin. Ja sitten mä ohjaan se ihmisen, että tässä on ihan oikeasti saamelaisia. Ja sitten siinä tavallaan se saamelaiskulttuurihan ei ole sitä vanhaa, kun ihmiset luulee, että ne asuu kodissa ja jutaa porojen kanssa, niin sehän on modernimpaa se kulttuuri tavallaan, että sekin ihan muuttuu koko ajan.
se kulttuuri, niin kuin meillä kaikilla kulttuuri muuttuu. Niin se on ihan hyvä, että ihmiset huomaa sen, että se ei enää, kun ne hakee sitä tassua, kun ne kodissa ja missä ne kodat löytyy. Ja että ei tämä enää, ei se ole enää semmoista. Että se on niin modernisoitunut, se on erilaista. Ohjataan paljon Siidaan, niin siellä ne saa niin just sitä, mitä se saamelaisuus nykyään on. Miten se on muuttunut ja mitä se nykyään niin ne saa sieltä. Että me mieluummin niin ohjataan sinne, jotka oikeasti on alan asiantuntijoita, jotka oikeasti kokee sitä asiaa päivittäin. Että ei ole meidän tehtävä niin tavallaan hirveästi levittää kulttuuria, joka ei ole meidän kulttuuri, koska silloin me saatetaan myös tehdä sitä väärin. Ja me saatetaan tehdä sitä niin, että se ei olekaan ok. Että se ei ole. Silleen ollaan nyt tavallaan oltu ehkä, en tiedä nyt ensimmäisiä täällä, mutta niitä, ja peräänkuulutaan myös muita yrittäjiä. Et meillähän oli ennen noita matkamuistoja myynnissä. Ja matkamuistoissahan käytetään paljon saamelaisten symboleja, käytännössä niitä noitarumpusymboleja. Ja parhaimmillaan on tehty jopa Kiinassa. Ja niissä on ne symbolit ja muut. Ja sitten on saamelaisten värit ja ihan niin kuin ne on saamelaisten tekemiä. Niin me on otettu kaikki ne pois myynnistä. Ja sitten meillä on myynnissä ainoastaan saamelaisten itsensä tekemiä, paikallisten saamelaisten tekemiä käsitöitä. Ja niissä on se Duotsi-merkkikin sitten. Hintahan on paljon kovempi, se on moninkertainen. Mutta sitten toisaalta se on myös se arvostus ja kunnioitus niin saamelaisten käsityöperinnettä ja myös sitä kulttuuria kohtaan, että me ei rahasteta toisen kulttuurilla. Se, että annetaan se mahdollisuus, että ne näkyy. Ja oikeasti ihmiset niin myös oppii kunnioittamaan, kun ne kysyvät, että miksi tämä on näin kallis, miksi Inarissa on paljon halvempaa nämä tämmöiset, niin missä on samat symbolit, mutta nämä on oikeasti saamelaisten tekemiä. Että sä voit miettiä, kun viet matkanmuiston, että onko se made in China vai onko se oikeasti paikallisen ihmisen tekemä. Käsityö maksaa. Ja on ne ollut ihan ihmiset niin otettuja siitä niin asiakkaatkin, että aika hienoa, että teille ei ole. Ja sitten osa haluaa sitä krääsää ja sitten ne ohjataan, että sieltä löytyy ja se on ihan ok ostaakin, ei siinä niin ole mitään. Mutta että me halutaan kunnioittaa ja varjella sitä, ettei sitä tavallaan väärinkäytetä meidän omalta osalta. Miten paikallisen ympäristön kunnioittaminen toiminnassa? Asiakkaille sanotaan aina, kun ne tulee ja ne menee tuonne vaikka kalastaan, siellä on aivan mielettömiä mäntyjä 500 vuotta, missä on ne kelooksat niin sille, että se vaan katot, Herra Jumala, mikä on puu. Niin sanotaan, että älkää katkoko niitä oksia. Jos te ette tulet, niin siellä on sit niitä puita maassa. Ja näette, jos on katkottuja, niin katkokaa niitä, mutta älkää koskeko näihin upeisiin. Ja roskat tuokaa pois tulleessa. Ja sitten jotkut ihmiset kerää muidenkin roskia, niin sitten ylistetään niitä ja annetaan kuppikahvia, että ihana, kun on meillä tämmöisiä ihmisiä. Ja sitten pyritään silleen, niin että me ei jätetä niin millään ajoneuvoilla. Ja täällähän ei saa ajakaan maastossa niin ajoneuvoilla, että ei jätetä semmoisia pysyviä jälkiä mihinkään. Käytetään valmiita nuotiopaikkoja, valmiita paikkoja, ettei tehdä uusia merkintöjä sinne maastoon. Ja sitten tiedostaa se, että erämaa, niin tavallaan mekään ei rakenneta enempää eikä isommalle alueelle, koska me ollaan erämaan ympäröimänä, niin meillä ei ole mitään intressiä hamuta enää Metsähallitukselta lisää maata, jotta me voitaisiin tehdä vaikka se kotakylä johonkin, missä voi sitten talvella katsoa niitä remonttuja sieltä katosta, niin me ei hamuta lisää maata, koska siinä on se ongelma, että kun sä otat erämaasta palasen, se erämaa pakenee, se lähtee kauemmas ja sitähän ei enää tule, se vaan pienenee ja pienenee. Ja me yritetään omalta osalta, että me pidetään tämä meidän systeemi niin, että me ei yhtään oteta enempää tai yhtään erämaasta pois ja se säilyy. Ja myös se, että se ihmismäärä, me pidetään se maltillisena, se asiakasmäärä, että ne mahtuu tähän, ne pystyy toimimaan ja me pystytään käsittelemään kaikki ihmisten ja ravintolan tuottamat systeemit asiallisesti, että ne ihan rasittaa tätä luontoa. Ja sitten me puhutaan paljon ihmisille, kun tulee asiakas, niin se pitää, niin on hyvä sanoa, että hei, tätä vettä voi juomista vaan, olla pilkillä, tehdä siitä järvivedestä ne kahvit. Me yritetään
Ja sitten kerrotaan, niin kuin minäkin kerron monesti, että kun sä lähdet kävelylle, niin katsoppa kukkulapäätä, et näe mitään ihmisen rakentamaa. Tai voit miettiä, että täällä ei ole niin mitään, että täällä on niin hyvin uniikkia, että se voit olla esimerkiksi ihminen, joka kävelee tuossa. Niin aukaistaan myös niille ihmisille se, missä he oikeasti on. Että kuinka uniikki tämä ympäristö, että ei tämä ole vaan niin tulla tänne, katsotaan remontulle, että oli tosi hienoa, sitten mennään pois. Vaan se, että ne oikeasti niin kuulee sen hiljaisuuden, että täällä on oikeasti, puhutaan sitä, että hei, että nukuiko hyvin? Joo. Kuuluuko ääni? Ei kuulu. Siksi hän nukkuu niin. Täällä ei kuulu ääniä. Että niin sinä aukaiset kaiken sen ihanuuden, mitä meillä on, mutta se on hyvä aukaista, koska ei välttämättä, sulla on niin vauhti päällä, seuraava paikka, niin sitten sä niin aukaiset, että mitä täällä muuten on semmoista, mikä niin koskettaa. Tähti taivas on yksi iso juttu. Se, että vie ihmisen niin ulos, että hei, tulkaa katsoa, täällä on, vaikka ei ole remontu, mutta on mieletön tahti taivas. Sitten on ihmisiä, jotka näkee eka kerran tähet. Että meillä on paljon elementtejä, mitä ei niin ole enää missään. Niin sen aukaiseminen on tosi tärkeää, koska silloin ihmisellä myös, me kunnianhimoisesti ajattelemme, että ihmisellä siirtyisi se luonnon kunnioitus, kun se on uniikissa ympäristössä, niin se jotenkin aavistaa sen, mitä se luonto oikeasti on parhaimmillaan. Niin se voisi siirtyä myös sillä ihmisellä sinne omaan ympäristöön, sen omaan, jos se kasvattaa esimerkiksi, niin että se pystyisi siirtämään sitä, mitä se saa täällä. Kyllä, että se on myös se semmoinen sisäinen kokemus, mitä pystyy jatkamaan muuallakin.